Flannan Islesin majakka sijaitsee Eilean Morin saarella, joka kuuluu Flannan Islesin saariryhmän Skotlannin länsirannikolla. Tämä majakka valmistui vuonna 1899 ja saari tunnetaan parhaiten 3 majakan vartijan katoamisesta. Tässä videossa me käydään tämä mysteeritapaus läpi ja katsotaan teorioita, mitä mahtoi tapahtua sinä joulukuisena päivänä vuonna 1900. Ensimmäinen havainto, että joku oli pielessä saarella, tapahtui joulukuun 15. päivä, kun höyrylaiva Arctor matkalla Philadelphiasta Lethiin huomasi, että majakan valoa ei näkynyt huonoissa sääolosuhteissa. Kun laiva saapui Lethiin joulukuun 18. päivä, havainnosta raportoitiin Northern Lighthouse Boardille, joka on Skotlannin majakkajärjestö. Laiva nimeltä Hesperus ei pystynyt kulkemaan saarelle sovittuna päivänä 20. joulukuuta, koska sää oli niin huono. Niinpä se saapui saarelle vasta aamupäivällä 26. joulukuuta. Majakassa työskenteli 3 miestä, James Duckett, Thomas Marshall ja William MacArthur, sekä 4. varamies, joka teki työvuoroja silloin tällöin saaristossa. Kun ne saapuivat Eilean Morin saareen, he huomasivat, ettei lipputangossa ollut lippua. Kaikki muonalaatikot olivat jätetty laiturille uudelleen lastattaviksi, ja kaikkien omituisimmin kukaan majakan vartijoista ei tullut ulos toivottamaan heitä tervetulleeksi. Hesperuslaivan kapteeni Jim Harvey yritti saada huomion soittamalla laivan torvea ja ampumalla hätäraketin, mutta hän ei saanut minkäänlaista kontaktia. Kapteeni Harvey käski Joseph Mooren tutkimaan asian ja hän lähti veneellä laivasta tuohon saareen yksin. Saaressa hän huomasi, että majakkarakennuksen portti ja ulko-ovi olivat lukossa niin kuin pitääkin, ja hän käytti avainta päästäkseen sisään. Kun hän meni majakkaan sisään, hän huomasi, että se oli tyhjä. Sängyt oli petaamatta ja kello oli pysähtynyt. Hän meni takaisin laivalle ilmoittaakseen asiasta muille ja sen jälkeen meni takaisin saarelle. Tällä kertaa mukanaan Hesperuksen toinen perämies ja matruusi. Laajempi tutkimus osoitti, että majakan valo oli putsattu ja täytetty uudelleen, että se toimisi. He myös löysivät majakanvartijan sadeasun, joka tarkoitti sitä, että yksi vartijoista olisi poistunut majakasta ilman sitä. Miehistä ei näkynyt jälkeäkään missään, ei majakan sisällä tai koko saarella. Kapteeni Harvey lähetti Telegram-viestin Skotlannin majakkajärjestölle, jonka päivässä oli 26. joulukuuta 1900, ja viesti kuului: Kamala onnettomuus on tapahtunut Flannaneilla. 3 vartijaa, Duckett, Marshall ja MacArthur, ovat kadonneet saarelta. Pysähtyneet kellot ja muut merkit osoittivat, että jokin onnettomuus on tapahtunut noin viikko sitten. Raukat ovat varmaan tippuneet mereen tai hukkuneet. Eilean Morin saarella miehet tutkivat saaren jokaisen nurkan yrittäessään löytää vastauksia tähän mysteeriin. He huomasivat, että itäpuolella kaikki olivat kunnossa, mutta länsipuolella oli merkkejä myrskyn tuottamista vahingoista. Ruumiita ei koskaan löytynyt. Myös Skotlannin majakkajärjestö saapui saarelle muutaman päivän päästä tekemään tapauksesta virallisen tutkimuksen. Työnjohtaja Robert Muirhead oli alun perin palkannut kaikki 3 majakanvartijaa ja tunsi heidät henkilökohtaisesti. Hän tutki heidän vaatteet, jotka oli jäänyt saarelle, ja hänen virallinen selitys oli vain, että valtava aalto olisi pyyhkäissyt kokeneet majakanvartijat mereen. Tapaukseen on kehittynyt tarina, jossa majakanvartijat olisivat kirjoittaneet outoja juttuja heidän logikirjaan. Joulukuun 12. päivä Thomas Marshall kirjoitti, että saarella oli rajuja tuulia, jollaisia hän oli nähnyt 20 vuoteen. Hän myös kirjoitti, että James Duckett oli ollut todella hiljainen ja Donald MacArthur olisi itkenyt. MacArthur oli todella kokenut merimies, joka myös tykkäsi tapella silloin tällöin, joten oli todella outoa, jos hän olisi itkenyt myrskyn takia. Logikirjaan oli myös kirjoitettu 13. joulukuuta, että myrsky vieläkin raivosi ulkona ja kaikki 3 miestä olivat rukoilleet. Tämäkin oli outoa, koska miehet olivat kokeneita majakan vartijoita ja he olisivat tienneet olevansa hyvässä turvassa majakan sisällä. Alueella ei myöskään oltu raportoitu myrskystä joulukuun 12.,
13. ja 14. päivänä. Viimeinen merkintä logikirjassa oli tehty 15. joulukuuta ja se oli: myrsky on ohi, Jumala on olemassa. Kuitenkin Mike Dash, joka kirjoittaa Fortean Timesiin, paljasti, että logikirjat saattavat olla vain lisäystä tarinan, jolla ei ole minkäänlaista faktapohjaa. On myös spekuloitu majakanvartijoiden mielenterveydestä. Puheiden mukaan MacArthur oli helposti suuttuva persoona ja tämä olisi voinut johtaa tappeluun miesten kesken lähellä saaren reunoja ja he olisivat voineet tippua mereen tapellessaan. Toinen teoria on myös, että yksi miehistä tuli hulluksi, murhasi toiset majakanvartijat, heitti heidän ruumiinsa mereen ja hyppäsi itse perään. Tapaukseen on syntynyt myös paranormaaleja teorioita. Paikallinen uskomus on, että pyhimys nimeltä Flannan, jonka mukaan saaret on nimetty, perusti kappelin saarelle monia satoja tai tuhansia vuosia sitten. Alussa saari vaikutti täydelliseltä paikalta, mutta sitten he huomasivat, että saarta ympäröi joku yliluonnollinen aura. On myös huhuttu, että pyhimys ja kaikki muut lähtivät saarelta pakoon, koska he näkivät siellä keijuja. Voisiko olla, että majakanvartijat näkivät jotain yliluonnollista siellä ja katosivat sen takia? Taas modernimmat paranormaalit teoriat tapauksesta vaihtelevat sitten UFO-sieppauksesta kummituksiin. Tapahtumasta on jo yli 120 vuotta, mutta se vieläkin herättää kiinnostusta ihmisissä. Veikö valtava aalto miehet mereen? Napsahtiko jollain päässä ja miehet tuli murhatuksi? Keijuja, alieneita, kummituksia. Jätä oma ajatuksesi kommentteihin ja kiitti, että katoit.